Tunti vielä lähtöä. Onks toi video? Oh. Okei. Ajattelin, että mä kokeilen tän video-ominaisuuksia, kun tää on ihan kohtuullinen tollain. Eli voiko lausua niinku fiiliksiä Niin. tässä niinku ennen matkan alkuun? Kebab-fiiliksiä. Me ollaan kebabilla. Ja tavallaan tankkaa itseään näytöstä varten. Oli hyvä, mutta musiikki autossa oli ihan hirveä. Rannassa vielä, mutta lähdössä. Ai, että lähikuva päästä ei nyt käy tässä vaiheessa. Okei. Vähän vois laittaa lisääkin. Mitä volyymia vai? No jaa. Mä näköjään vastasin kaikkien puolesta. No jaa. Non Airey. Urblessa nykyään Rainbow. No mä ajattelin, missä se kuulosti niin tutulta. Ups, ai niin, ei sitä voikaan videolla noin tehdä. Mitä? Käsin näin. Onko se video? Joo. Okei. Hitaasti ja vauhdilla. Chris Squireilla on semmonen soololevy kuin Fish Out of Water. Tän hypyn nimi on Fish Into the Water. Laskisiko joku 1, 2, 3? Laske sä, Tapsa. 1, 2 ja 3 kuuluvat. Mä mietin. Hei, sano Tapsa 3. Ei vielä, ei vielä. Ai niin, sarjakuvalle niinku. Nyt tulee sarjakuva. Noniin. Tapsa. Mangaa. 3. Yes! Varokaa kameroita. Nyt on pikkuukko. Dig it, dig it. Sulla on hieno puhelin. Kato, ihan saman näköinen. Mitä? Viime vuonnakin niin perinne, niin ne pelastusrenkaat tehtäväksi. Pestäväksi? Joo. Jotain hyötyykin on. Toinen kanssa. Pelastusrengas. Joo, mä en oo käytännössä tän... Juha! Heitä se niin mä otan tuolla. Ja, Urdah Ida, Kohoja is de unten. Megan Ignes Drictive Commando. Anna palaa! Ei näköistä, näkömäjäisä, lähdetään! No niin, mä oon samaa mieltä. Se tuli siinä kaikki. Ensi vuonna Megafonin mukaan. Ai! Aika mäjä! Hai! Urdah Ida! No niin. Perinteet velvoittavat magma soi ja silta alitetaan. Niin mikä tän sillan nimi olikaan? Mitä väitti? Kanavan nimi, mutta toi silta. Kaikki uuttaa kovaa ja... Kova ja... Kaikki valmiina. Kopajaa! Ups, ei mun video pitänyt kuvata, kun ottaa valokuvan. Sama se. Bling. Luku. 1. Heli on vielä
Kuulit sä 1? Joo. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21. Riittää. Tää riittää 22. Eikö se ole se määrä, mikä pitikin olla? 22. On. Jonkun puuttuu täsmä. Blip blip. Mä oon sen paneelin. Missä kakkoset oli? Tässä on yksi, sä olit jossain muussa numerossa. Sä olit 3. Tietokilpailua aloitellaan. Sä oot 3, koska mä oon 1. Joo, missä 3 on? Olis tää 1? Pari oli kuoli 57A, 59B ja 61C. Lemmisellä joskus, kun mä olin nuori. Taisin sanonut 58. No niin! Siellä joku luovuttaa jo. Oli liian vaikea kysymys lähtee menemään heti saunalle lähtee. Miten teidän joukkueesta aina joku on pois? Joo. Se. Aina joku antaa perikis. Vittu tää kuulostaa hyvältä. No niin, älä muuta sano. Ihan Taisi ja- tulla päivän löytö. Kyllä. Ja ehkä kahdenkin. Ja kaikki musta tuntuu, että kaikki Kaikki tykkää. Niin, tykkää. nimenomaan tää ei oo semmoista niin kuin... Nimenomaan, tää ei oo rasittava. Ei oo. Tää sopii on melodista. Niin on. Pystyyköhän täällä kuvaa jotain tällä? Deep Turtlea, joo. Voi pistää seuraavaksi. Joku varmaan kuulee sen vieläkin väärin. Ai purkleja, joo, jes. Kokkailtiin kovastikin sen jälkeen. Mä olin jo makkarani vetänyt. Jaha. Kello on 10:10 ja näin on hiljasta. Näin se pitää ollakin. Nyt ollaan jo lähdössä. Moi! Laita YouTubeen. YouTubeen laitan. YouTubeen menee. Toivottavasti siinä videossa ei näy nää viinapöyryt. En mä usko, että tää on niin terävä. Vähän keinuttaa. Tuli. Niin lähetä, niin kaukana tässä on. Niin, onhan tuonne vielä matka. Tässä on tää, ettei huku.